Niin, Paula Kokkarinen ja Anne Jylhäsalmi, teillä alkaa tässä kesän toiset vai kolmannet pelitkö ne nyt on. No, miten on päädytty siihen tilanteeseen, että Pielavella naisetkin juoksee nyt pallon perässä? No mietittiin, että naisillekin pitää saada jotakin lajia, mitä harrastaa. Ja koripallo oli yksi ja toinen oli tämä jalkapallo. Ja jalkapalloa ehkä enemmän sitten ihmiset halusi ruveta pelaamaan. Eli minä tein 2013 niin Facebookiin ryhmän ja sitten sitä kautta Paulan kanssa tutustuttiin ja alettiin pelailemaan. Kyllä. Ja moni muukin sitä kautta on sitten liittynyt tähän remmiin mukaan. Miten te nyt sitten pelailette, milloinka ja missä ja kuka voi tulla mukaan? Eli täällä Suojalan kentällä aina torstai-iltaisin 7-9 suurin piirtein. Tai ehkä 8:30 ollaan pelattu. Kyllä. Ja siis kaikki naispuoliset voi tulla mukaan. Kunnosta riippumatta, että meillä on kaiken kuntoista ja ikäistä naista mukana. Kyllä, ja ei mitään varustepakkoja, että voi tulla ihan lenkkareissa ja ihan, että miten vaan. Miten sitten tulevaisuuden suunnitelmat? Tännehän perustettiin FC Sampo ja Junnu-joukkueita on jo aika monta. Nähdäänkö vielä naisillakin virallinen joukkue joskus? No ei tiedä, tällä hetkellä ihan harrastepohjalla, että mulla ainakaan henkilökohtaisesti on sillä lailla kiinnosta, mutta kun omaa kuntoa pitää yllä. Että, Kyllä. mutta mikäs ettei, jos Niin. on Ei semmosia... koskaan tiedä. Niin. Miten toi uusi nurmikenttä on vaikuttanut tähän teidän harrastukseen? Olisiko jäänyt jalkapallolle pelaamatta, jos ei olisi tullut tätä uutta nurmikenttää? Ei missään ei olisi nimessä, jäänyt ei. pelaamatta. Me on pelattu hiekalla ja vaikka missä rytteikössä. Että... Niin, vaikka minkälaisella kelillä, että ei ole niin kuin sillä tavalla merkitystä. Tämä on vaan plussa. Tämä on vaan plussa, kyllä.